täällä. Mulla olisi vähän asiaa pitkästä aikaa. Koskien pääosin jälleen tämän pelin kokonaisuuksia. Pohditaan tekijöitä niiden vuosittaiselle parantumiselle ilman mitään konkreettisia syitä. Ja päivitetään vanhat legendat NHL 12, 13 suoraan NHL 15 tasolle. Niistä, jotka ei tullut takaisin, ja myös niistä, jotka tuli. Lisäksi paljastan, että ketkä tekevät pelaajien kokonaisuudet tähän peliin. Eli NHL-pelin kokonaisuudet. Se on semmonen mielenkiintoinen asia, mitä jaksetaan veivata vuodesta toiseen. Oi, taas tuli uudet kokonaisuudet uuteen NRI, ootko sä nähnyt ne jo? Ja näin edespäin. Ja mitä ne sisältää, niin ne on aika debattijuttu, että onks toi nyt liian hyvä, onks toi nyt liian huono. Ja tähtipelaajat on yleensä niitä parhaimpia luonnollisesti myös kokonaisuudessa, joka mittaa siis pelaajan ominaisuuksia. Se on tarkoitettu sitä varten. Mut kuka ne ees tekee? Sen paljastan tässä näin. Ja sitten se, että kun ne joka vuosi tuntuu jotenkin sille alitajuisesti nousevan, mutta sitten kukaan ei kuitenkaan ole täsmälleen sitä jaksanut laskea. No, mä oon nyt sen tehnyt ja laatinut siitä viivadiagramminkin tässä videossa. Se tulee sitten siinä jossain välissä näkyviin. Mutta siis mä oon puhunut näistä legendoista nyt aikaisemminkin jo. Multa on tullut suuri kokonaisuusarvostelu ja suuri legenda-arvostelu. Tää on nyt niille jatkoa. Ja mulla on nyt aikaa raapia tämmönen suurempi kokonaisuus kasaan nyt tässä, kun loma on alkanut. Tää on aika faktapohjainen ja enemmänkin semmonen vastaan väittävä. Mut ne muut loput legendavideot ei oo semmosia. Elikkä tässä mä tuun turhautumaan. Niissä muissa se on vaan niitä legendojen riemua sitten niissä muissa. Mutta tässä tää aihe on niin semmonen, että tää pitää nyt kertoa kaikille. Elikkäs aloitellaan pienillä johdatuksilla sitten, kun mennään tänne veivailemaan jotain ihmeellistä. Elikkäs ei ole vanhat legendat. NHL 12, ensimmäiset legendat 13 jatkoa ja tässä pelissä kesken päivitetty lisää niitä. Mä puhuin niistä alkuperäisistä legendoista. Mä nyt tarkoitan tässä uusilla konsoleilla nimenomaan sitä, että kun tuli nämä kaikkineen päivineen sieltä. Ja voitte sitten katsoa sen, siellä on jos jonkinlaista rankia sitten, mutta ei siitä sen enempää. Ja mä puhun siis, tarkoitan nimenomaan niitä uusilla konsoleilla niitä peruskortteja, legendojen peruskortteja. Mä en voi käsittää sitä logiikkaa niissä, että mikä niissä on näiden ollen niinku niissä boostauksissa ja näistä, mutta mä en tuu puhumaan nyt niistä. Vaan mä tarkoitan niitä peruskortteja. Peruskortteja, joiden kokonaisuutta voidaan verrata niihin muihin kortteihin. Esimerkiksi justiinsa, jos normi Gretzky on 96, niin siihen verrattavana on vaikka Sidney Crosby 96. Jos on normi Ray Borg 92, tähän on verrattavissa silloin normi Duncan Keith, joka on 92. Näinhän se pitäisi mennäkin, eikö niin? Okei. Muistatteko te nyt sitten, että NHL 12 Raymond Borgin kokonaisuus olikin 91? Eli yhden huonompi. Entäs muistatteko sitten, kun NHL 13 Jari Kurrin kokonaisuus oli 91? Ei 92 kuten nytte. Miksi? Miksi niitten pitää legendojen kokonaisuuksia nostaa, vaikka ne ei enää edes pelaa, mikä tarkoittaa sitä, että ne ei kehity? Peli kehittyy, no ei se oo tekosyy tähän. Kokonaisuudet pitäisi olla absolutismi. Ja ne legendojen kokonaisuudet, niitten ei pitäisi nousta. Legendat on vakioita. Elikkä siis, vaikka on eri versioita tullut niistä, joiden kokonaisuus nousee, mikä siis kuuluu ihan EA:n peruskaupittelumeininkiin, niin ykköslähtökohta on, että ne ei muutu pelien välissä. Ne tulisi aina takaisin samoilla kokonaisuuksilla, koska ne on esitetty uransa huipulla. No niin, no entäs sitten semmonen argumentti, että no, siis nehän paranee koko ajan.
taso huippu-urheilijoina kasvaa lätkäpelaajina. Totta kai niiden kokonaisuuksien pitäisi nousta silloin. Niin kuin Tuomo Ruutu sanoi, että no, sitten kun mä enää kehityn, niin sitten mä lopetan. Mutta kun eihän se nyt välttämättä tarkoita niin kuin sitä niin kuin pelillistä kehitystä. Täällä ei paineista kyky vääräistä koko kokonaisuutta. Toisin kuin se olisi varmaan ihan tärkeä juttu, mutta täällä on kaiken näköiset kurinalaisuus, taklaaminen, mailapuolustus, kaikki nämä, ne määrää sen kokonaisuuden loppujen lopuksi. Tosin kurinalaisuus nyt ei vaikuta siihen, älkää nyt jaksako, ei se vaikuta siihen, miksi mä sanoin noin, mutta siis, että ajan mittaan, kun kaikki muka paranee. No ei, selitys tähän nyt sitten, elikkä vanhan ajan pelaajat, esim. Tää Gretzki tässä 80-luvulta, niin totta kai ne olis hyviä vielä nykyään. Ajatelkaapa, jos varusteet ja olosuhteet kehittymiseen olisi aina ollut samoja. Ja jokaisen ajanjakson huiput, niin on siis aina arvonsa mukaisia. Jos on ollut tosi suuri pelaaja joskus 40-luvulla, niin kyllä se pitää nostaa silloin yhtä suureen arvoon kuin nykypäivänäkin. Koska se oli aikansa tuote se. Aina pitää verrata aikansa tuotteeseen. Ja sitten, no, sitten joku nyt tästä Gretzkistä varmaan sitten no, puhuisi, no hei hei, siis ne Gretzkin 200 pinnaa silloin 80-luvulta, niin siis nehän nyt oli ihan järkyttäviä, ei niissä ollut mitään logiikkaa silloin siihen aikaan, siis silloin tehtiin niin paljon maaleja, niinku 3 kertaa, ei, mä sanoin tämänkin jo ekassa legendavideossa, ei, se on se 1,6 kertaa enemmän maaleja. Ja mä nyt voin ihan todistuksessa tässä nyt sitten selventää asioita, jos jotkut haluavat tähän tietää. Eli siinä on diagrammi NHL:n viimeiset noin 100 vuotta, kuinka monta maalia on tehty per ottelu keskimäärin. Siinä on teille. Siellä näkyy hyvin oikealla puolella vuosikymmenet merkitty 30-luvulta lähtien 40, 50, 60, 70 eteenpäin. Ja sitten oikeassa kulmassa kuinka monta maalia per peli 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja se musta viiva siinä keskellä, se 5,5 maalin raja, se meinaa sitä mikä on taso nykyään. Eli kuten huomataan, niin just silloin Gretzkin kultakaudella se on ihan totta, että just silloin ne maalimäärät oli viime aikoina ihan huipussaan. Ja muut piikit johtuu erilaisista ilmiöistä, sääntömuutoksista, sun muista olosuhteista. Jos haluatte, niin voin niistä selitellä joskus myöhemmin sitten. Mutta kuitenkin aikansa tuotteita ja Gretzkin pisteet on niin käsittämättömiä, että jos niitä verrattaisiin nykyaikaan, niin ne olisi silti ihan ylivoimaisia. Vaikka maalimäärä verrattaisiin johonkin 5,5 ja tehtäisiin joukkuesuhteutuksia tai jotain, mutta siis se on vaan näin. Että näin. Sitten lisää määritelmiä. Kun puhutaan legendoista, niin oletetaan, että ne pelaajat esitetään niissä korteissa silloin niiden uransa huipulla. Elikkä silloin, milloin ne vähän niinku piikkas. Elikkä ei mitään ihme selänteitä viime kaudella, mikä on joku, oli joku, mikä se nyt, ei se nyt uran parhaimmillaan nyt ollut siellä, eikä Gretzkiltäkään mitään, sit kun se on +35 tai näin ollen, niin eihän se ole silloin uransa huipulla tai mitään. Siksi ne esitetään niinku uransa huipulla, mutta ei absoluuttisella huipulla nyt sentään. Ja on näitä esimerkkejä niin kuin Jonathan Chichu ja Dennis Marouk, jotka Marouk, tai sitten Chichu voitti NHL Maaliporssin 2006, mitä muuta olette kuullut siitä. Tai sitten Marouk 80-luvun alussa yli 130, mitä silloin niitä pisteitä, mutta ei siltikään kukaan tiedä siitä mitään NHL:ssä. No, siis niin, nimenomaan se, että se vaatii sen, että on monta vuotta putkeen siellä huipulla. Tasaisuus. Ei niitä hyväksytä legendoiksi mitenkään, semmosia, jotka on yhden kauden vetänyt siellä huipulla, vaan se tasaisuus ja suuruus, että ylipäätään pääsisi tänne legendoiksi. Voidaan tehdä niistä ominaisuuksista vaikka mitä ikinä milloinkin, että hei, toi oli se tosi nopea se Russ Kortner silloin 90-luvulla, että pistetään sille joku 99 nopeus sinne ja sitten pläntetään se legendaksi. Ei se vaan käy niin. Legendan status, miten se määräytyy siis alun perinkin. Siksi pitää perustella se suuruus. Ootteko te ikinä kattonut jenkkikielisiä artikkeleita semmosesta, että the greatest players of all time? Ja sit siellä on jotain, että mitäköhän siellä olisi greatest player. Sit sinne merkitään jotain tämmösiä, just että
No tää oli niinku tosi hyvä pelaaja, koska sillä oli tosi hyvä veto, ei. Greatest tarkoittaa niinku suurta, ei parasta. Joten mä en tajua niitä listoja, jos siellä verrataan niinku best players ja greatest players. Mä en tajua sitä, ja kun puhutaan legendaarisuudesta, niin silloin se greatest pitäisi olla just siellä edessä, eikä mikään best paras. Aina ominaisuuksien puolesta voidaan katsoa vaikka mitä. Tosin tässä NHL-pelissähän me joudutaan katsoa näitä legendoja just niiden ominaisuuksien pohjalta. Mutta se nimi korvaa sen suuruuden silloin. Elikkä kun puhutaan suuruudesta, tässä Gretzkinkin tapauksessa, no se oli tosi hyvä myöskin, mutta esimerkiksi Gretzkin taklaaminen näin ollen, ei se ole silloin täydellinen. Niin me puhutaan saavutuksista ennemmin kuin ominaisuuksista. Saavutukset on se ykkösjuttu. Ei se mitään, miten hyvin se vetää tai kuinka nopea se on tai miten tämmöstä. Ja niiden pohjalta ne pääsis tänne legendoihin. Tai niitä verrataan legendoiksi. Tai ne on Hockey Hall of Fameissa. Tai ne on vaan legendoja. Sitten voidaan verrata, että kuinka kovia legendoja ne on. No, mutta joka tapauksessa niin mä joudun siis itse tekemään nyt näitä juttuja ja päivittää näitä juttuja. Samalla kun EA juoksentelee rahan perässä. Ite. Yksinäni. On se kyllä jänskää. Että miten minä joudun täällä tekemään asioita. Mutta. Nyt tähän väliin semmonen juttu, että jos te luulette, että mun tekeleet on jotenkin yksittäisen henkilön tekeminä epäpäteviä, niin totuus tulee nytte. Ja se on karu. NHL, AHL, CHL kattaa yhteensä 120 joukkuetta, jossa kaikissa on oma määränsä pelaaja. Ja nää kokonaisuudet niihin liigoihin tekee yksi ja sama henkilö. Yksi on yhteensä yksi. Sitä voisi verrata muuhun. Aika helposti. Eli kaikki nämä pelin parhaimmat kokonaisuudet, mitä ne sisältää, ominaisuudet, jene, menee sinne vaikka alas johonkin 70-60 kokonaisuuteen, ne määrittelee yksi ja ainoa tyyppi tässä pelissä. Mistä mä voin tietää tämän? Tää on itse asiassa ihan helppo juttu. Pitänyt vaan vähän tonkia. Ihan vahingossa mä tai löysin joskus puoli vuotta sitten. Tossa just oisko ollut siinä tammikuussa vähän aikaa, kun mä tein sen ekan legendavideon, niin sen jälkeen mä löysin tän. Tiedättekö, kun täällä asetuksesta löytyy tämmönen kuin tekijät, niin täällä on teillä kaikki tieto silmienne edessä, jos vaan jaksatte kelaa sillä R1:llä. Perhana täällä on näitä nimiä. Ja titteleitä. Ja lista on pitkä. Mutta mitä silloin, kun päästään sinne ihan loppuun saakka? Nää tulee sit siellä tosi lopussa nää nimet, mutta ne löytyy sieltä. Ja tää sama tekijälista on jokaisessa NRS. Mä en tiedä uusilla konsoleilla, mutta vanhoilla konsoleilla PS3, nää löytyy joka pelistä. Mä en tiedä mistä lähtien tää äijä on tehnyt näitä, mutta ainakin NR10 saakka. Kato siinä. Kyllä tää on ihan pätevä tää listaus. Sean Ram Jackson. Ja se Dean Richardskin muistuu mieleen kyllä. Ja nää Ven Rossit joo. Ne on niitä, jotka vastailee niihin kysymyksiin siellä. Mikä se nyt olikaan se nettisivusto siellä niihin kysymyksiin. Kyllä ne täältä löytyy, niin ainakin NR10 asti tää äijä on ollut tuolla. Sama äijä. Tekemässä näitä kokonaisuuksia. Niin, että vaikka tää NR on tämmönen pieni peli, niin kyllä siihen helvetisti porukkaa kuitenkin tarvii, että tämmönen saadaan aikaiseksi nähtävästi joka tapauksessa. Ja nyt me ollaan saavuttu sinne. Se tulee ihan kohta näkyviin. Tyyppi, joka tekee nää NHL-pelaajan kokonaisuudet.
niin sen äijän nimi on. NHL-pelaajan luokitukset. Shane Malloy. 1 ja ainoa. Tää Shane Malloy, niin se on scoutti ja jääkiekkoanalysti. Kanukki. Kuitenkin. Hänellä on oma Twitter-tili, mä voisin itsekin käydä sieltä kaivaa jotain screenshotteja vaikkapa. Ihan siis ammattilainen on kyllä ja kirjoittanut jonkun kirjankin. Mä en muista minkä kirjan se oli sen nimi, mutta on varmaan ihan tosi ammattitaitoinen tyyppi tässä ja muuten, mutta kuitenkin siis yksi ainoa tyyppi. Niin on se vähän haiskahtaa EA-puolelta kyllä liialta luottamukselta ja aika suurelta säästöltä, että siis eiks nyt voinut tonne ketään parempiakaan raapia. En ois vaan niinku, miten ois työryhmä, jossa ois tyyppejä, jokaisen saisi antaa oman mielipiteensä ensin, ja sitten loppujen lopuksi yhdessä päätettäis ne, laskettaa aikaks vaikka keskiarvot niitten omia antamista, sijoituksista ja muusta, ja verrataan niitä joka paikkaan, ja siitä sitten saadaan semmoset lukemat, jotka kuvastaa sitä peliä. Esim. Ensin otetaan vaikkapa tietyn joukko, jos puhutaan vaikka, halutaan selvittää yhden NHL-joukkueen puolustajien harhauttaminen, niin otetaan vaikkapa ne kaikki sen NHL-jengin pakit, mitkä on merkitty, pistetään ne ekaksi riviin, että kuka on parempi kuin toi, kuka on parempi kuin toi, ja pistetään ne siitä vaan allekkaan ja katsotaan mikä on se järjestys. Sitten voidaan ottaa sieltä vähän muita joukkueiden pakkeja ja verrata sitä, että aha, tossa on vähän, toi on vähän parempi, noi on aika samantasoiset, jätetään ne siihen, hei toi on ihan huikee diikki äijä, pistetään se tonne noin. Ja sitten saadaan jonkinlaisia ohjearvoja jostain, että okei, toi tyyppi nyt, se on ainakin toi lukema. Okei, toi tyyppi, se nyt on ainakin sitten toi lukema. Niin sitten saadaan semmonen järjestelmällinen kokonaisuus siitä, mikä meinaa tosi järkevää. Mä ymmärrän, että on Malloylla on ihan huikea homma, niin kun se tekee varmaan sitä itekin, mutta kun siis oikeesti yksi tyyppi. Että voi olla tosissaan. Sen takia siis mä oon ihan täysin oikeutettu tekee näitä ite täällä, koska mäkin oon yhtä paljon. Yhtä pätevä siinä suhteessa henkilöiden määrän suhteen. No, se siitä Shane Malloysta. Siinä ei kuitenkaan ollut vielä kaikki. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Suomalaisten, ruotsalaisten pelaajien luokitus, Sveitsin pelaajien luokitukset, erityiskiitokset liigalle. Häh? Mitä? Että joo, tää oli se juttu, mitä mä pohdin jo siinä mun suuressa kokonaisuusarvostelussa. Että kun Sveitsin ja Saksan ja Tsekin suhteessa Ruotsin ja Suomen liigojen pelaajistoon, niin ne on niin eri systeemeillä tehty. Miksei tää lue, että kuka on tehnyt Saksan ja Sveitsin, eikö siis Tsekin liigan ratingit. Miksi? Mä en tiedä. Mutta täällä sentään lukee Sveitsi ja Ruotsi. Mä en nyt noista sveitsiläisistä kauheasti tiedä. Ne on varmaan ihan perusäijiä, mutta kyllähän ne nyt voidaan sanoa tässä, että ne suurin osa Sveitsin liigan noista statsista, niin ne on kyllä tosi yksitoikkoisia. Toi Makkari Nelli, niin se oli tehnyt jo kauan, mutta toi Nodari on ihan uusäijä näissä kuvioissa. Mä en sit tiedä, mitä noista erityiskiitoksista liikalle, niin mä en sit tiedä yhtään, että mitä noi meinaa, noi Tervonen ja Järvelä tossa. Mutta noista, että ruotsalaisten ja suomalaisten pelaajaluokitukset. Pentti Lindegren ja Pepe Jürgens. Kun mä katon noita nimiä, niin en voi muuta kuin ihmetellä, että joo, ei ihme, että ne on niin perseellään. Siis kaikki kunnioitus näille äijille, mutta mitä nää tekee? Pentti Lindegren on joku 70, jota taaskin kaikella kunnioituksella, mutta useimmat ovat sanoneet, että on yksi huonoimmista selostajista ikinä. Tai oli ainakin 90-luvulta lähtien jo. Mutta niin varmaan hänkin tietää jos jonkinlaista, mutta silti äijä on 70 ja päälle. Entäs toi Jürgensi sitten? No hänkin on yllättäen selostaja. Selostaa nelonen Prola MotoGPtä. Siinäpäs vasta todella järkevä rekrytointi EA:lta. Voisin mäkin lähettää jotain työhakukirjatta noille, sitten pääsisikö itse tekemään näitä perhana. Siis joo. Varmaan äijät tietää jotain, mutta
taaskin kaksi tyyppiä. Ja tämänkin mä katsoin, että niinku Lindegren olisi tehnyt Ruotsin ja Jyrkensi Suomen, mutta nehän molemmat niinku periaatteessa suomalaisia näin ollut. Nimet ei kyllä sano, että ne olisi suomalaisia, mutta kyllä on. Ja sitten mitä nämä erityiskiitokset. Että näin, nyt ne on sitten sanottu, ja täältä löytyy lisää. Se kuuluttaja, joka kuuluttaa kaikki noin maasit, niin se nimi on joku Rob Fai. Ja sitten, tää lista oli niinku vasta jossain puolessa välissä, ja tää jatkuu loppuun. Mä voin jatkaa puhumista vaikka tossa, kun toi menee tossa edessä. Niin joo. Tottahan toki. Mä puhuin tässä sitten ekassa legendavideossa, puhuin tästäkin myös, että ne legendat, ne uudet legendat, Lindras, Bossi ja näin ollen Modano, niin ne ei oo tän Maloin tekemiä. Koska nekin on tehty niin eri tyylillä. Mä perustelin niitä tyylillisiä seikkoja, tyyliseikkoja siinä ekas legendat, jos mä en ala perustelemaan niitä nyt enää sentään. Mutta siis, hän ei oo tehnyt niitä, joten siinä tapauksessa hänelle synninpäästö niistä ainakin. Nyt tähän väliin. Mutta, me tullaan tästä nyt pikkuhiljaa seuraavaan aiheeseen. Eli jätetään nämä tekijät nyt sivuun, mun piti tää kertoa tässä ja mun perusteluita. Tää liittyy nyt vähän joka paikkaan, mutta tän jälkeen siirrytään seuraavaan aiheeseen, eli niiden kokonaisuuksien nousuun. Ja aloitetaan sillä, että lyödään faktat tauluun viivadiagrammin muodossa. Siinä on taulukko, jossa nähdään ne nousut nyt oikeesti. Eli pitää selittää. Vihreä viiva on puolustajat, sininen viiva on maalivahdit ja punainen viiva on hyökkääjät. Ja musta viiva on niiden kolmen pelipaikan kaikkien keskiarvot. Tässä on esitetty keskiarvot, top 70 kokonaisuudet, NHL 12, 13, 14 ja 15. Joo. Että se musta viiva, se on nyt ollut kahta vuotta putkeen aika reilussa nousussa siellä. Tiedättekö te, miksi toi laski 13? Toi laski 13 sen takia, koska EA infos siitä. Se oikein kunnolla infos, että me nyt lasketaan näitä kokonaisuuksia. Mutta silti kaikki oli ihan sekaisin siitä, että mitä ne kokonaiset lasket? Hei, miten noi on kaikki niin huonoja? Vaikka EA selkeästi yritti infota siitä. Mutta jos muuten tulisi tämmönen, niin ne ei tekisi sitä, ne ei muuten infois tommosesta jutusta. EA teki sen takia, koska ne päätteli, että HUTin erikoiskorttiversioiden takia niiden kokonaisuudet on nyt liian hyviä, että niiden pitää nyt laskea niitä, että ne saa enemmän erikoiskorttiversioita näille. Eikö siinä ole ihan selkeä teoria? Eikö tää ole ihan simppeli juttu? Siksihän se tulee. Okei. No ei varmaan, mutta eikö tää olisi ihan pätevä oikeesti tää teoria? Top 70 kokonaisuudet. Siis koko pelistä. Mihin ne on mennyt, mikä niiden keskiarvo on? Te voitte katsoa siitä, kun siellä toisella puolella on merkitty ne kokonaisuudet. 87, 88, 89 ja 90. Huhhuh, huomatteko kuinka matalalla noin maalivahdit kävi NR 14, siis ne oli tosi huonoja, huomas kyllä oikein. Niin joo, pelipaikkakohtaisesti pitää sanoa, että toi musta viiva on siis se top 70. Mut toi punainen hyökkäjä viiva on top 36. Ja sitten toi pakkien vihreä viiva on top 18. Ja maalivahtien sininen viiva on top 16. Noitten numeroiden perusteella olisi helppo alkaa lätkimään lisäpykäliä monille pelaajille. Varsinkin niille legendoille nimenomaan, jos ne haluaisi saada samalle tasolle kuin mitä ne oli esimerkiksi NHL 13 ja näin ollen. Mutta toi kokonaisuus ei varsinaisesti kerro vielä mitään. Sen lisäksi tarvitaan sijoituksellisia perusteita. Elikkäs vaikka mä voisin laatia 8 eri tilastolukeman, oli sitten keskiarvo tai median, niin arviokokonaisuudet seuraaville pelaajille, mitä tässä näkyy, niin näyttää tommosia ihme desimaaleja, mutta loppujen lopuksi päteekö ne? Päteiskö ne? Ei ne päde, koska mä tarviin yksityiskohtaisia statseja, eli just niitä ominaisuuksia, lämärin voimaa, arauttamista ja jene näitä. Mutta miten ihmeestä voisi päästä vertaamaan? No.
tää on vasta alkua. Vaikka mä laadin toppilistat näistä top 70 pelaajista, hyökkääjät, pakit, maalivahdit, jne niistä peleistä, niin siellä on niitä sijoituksellisia eroja, jotka kertoo pelaajista. Siis ihan huikeen paljon. Todella paljon. Tää esimerkki tulee räjäyttämään teidän päänne. Esimerkki NHL 14 maalivahtien huikeasta surkeudesta on Corey Crawford. Tämähän oli 86 NHL 14. Nyt se on 89 pykälän nousu. Voisi kuvitella, että nythän Crawford, siis se on nyt siis nyt semmoset boostit tullu ihan ansaitusti varmaankin sieltä, että huh. Ja sitten kun mietitään, että NHL 15 89 kokonaisuus maalivahdit ovat siellä 7-12 pelipaikalla. Niin siellä 7-9 oli NHL 14 87 ja 10-14 86. 10-12 osuu ristiin, joka tarkoittaa sitä, että suhteutettuna Crawford on täsmälleen yhtä hyvä kuin NHL 14. Huikeen maalivahtien kokonaisuus nousi, ei voi muuta sanoa. Mitäs sitten hyökkäysosastolta? Sitten Philadelphian Claude Giroux, kokonaisuus 90, ollut jo NHL 13 lähtien. 13, 14, 15, Giroux kokonaisuus on ollut aina 90. Selvä. NHL 13 siis. Giroux kokonaisuus hyökkäistössä menee sijoille 7-11. Eli Giroux olisi pelin parhaassa joukkueessa silloin hyökkäyksessä. Koska 12 hyökkää, niin se mahtuu sijoille 7-11, niin se on siellä. NHL 15, sijoille 14-20. Niin. Elikkä kokonaisuus on sama, mutta sitten se putoo keskinäisessä rankingissa sinne ulkopuolelle. Okei, mutta näitä esimerkkejä voisi olla vaikka siis ihan loputtomiin, mutta mä nyt en jaksa niitä alkaa tän enempää purkamaan. Legendoista löytyy ne parhaimmat esimerkit, joten mennään nyt niihin ja keskitytään legendoihin nimenomaan tästä lähtien havainnollistamaan näitä kokonaisuuksia joka tapauksessa. Elikäs, mikä on räikeästi kokonaisuuksien boostautumista ja missä se näkyy, niin se näkyy, jos tekee ne NHL 12 ja 13, varsinkin 12, niin pelaajat uudestaan täysin samoilla statseilla kuin mitä niillä oli NHL 12 ja 13, nyt tänne 15, niin on se kauheata ja nyt selvitellään tätä asiaa. Elikkä tämän asian suorittamista varten pitää nyt tutkailla ne kaikki legendat, mitkä oli NHL 12 ja 13, jotka nyt katsotaan tänään. Me ei katsota maalivahteja. Rua ja Hasekki saa nyt jäädä. Mä katon kyllä Hasekin ja Ruaan niin legendakortit kyllä löytyy tästä videosta, mutta ei niitten pohditut statsit. Elikkä Lemieux, Gretzky, Steve Yzerman, Gordie Howe ja Jeremy Roenick oli hyökkäinä NHL 12. Puolustajan NHL 12 oli Chris Chelios, Ray Borg ja Börje Salming. NHL 13 taasen oli vaan Kurri, Gilmore uusina. Näitä tutkitaan. Elikäs, miten ihmeessä mä pystyn mahdollisimman tarkasti saamaan nää Shane Malloyn ajatukset päivitettyä NHL 15 tasolle? Vastaus on yksinkertainen. Vertaamalla keskenään pelaajia, jotka on suhteellisesti samalla tasolla NR 12-13 ja NR 15 nyt sitten. Ja mä oon nyt näitä samantasoisia pelaajia kasannut viiteen erilaiseen joukkueeseen tänne, jossa mukana on sen kyseisen pelin legendat mukana siellä. Ensin NHL 12 hyökkääjät. Tässä on niitä muutama kappale. Nää kaikki on niissä mun sijoituksilla suhteellisesti samoilla sijoilla nyt NR 15 kun ne oli NHL 12. Crosby, Dave, Stamkos, Malkin, Zetterberg, Getzlaff, Marlowe, Koivu, Kane, Sharp, Carter ja Richard Slusic. Kyllä. Sitten NHL 12 puolustajista. Samoilla sijoilla. Keith, Doughty, Letang, Hedman, Johnson, Staal. Ja
Sitten NHL 13 kokonaisuudessaan pelaajistoa, jotka on samoilla sijoilla. Noi, pakit ja sitten nämä hyökkäät, mitä tässä näkyy. Siinä on tullut lisäksi vaikka Kessler, Jordan Staal ja Logan Couture. Niillä sijoituksilla, samoilla sijoilla, Crosby siis esimerkkinä, että tässä Crosby on paras hyökkääjä tässä pelissä. Crosby oli paras hyökkääjä NHL 12 ja 13 ja 14kin. Elikkä samalla sijalla. Mut se menee niinku tänne alas astikin, elikkä NHL 15 Logan Couturen 88 iskeytyy hyökkäissä siellä 30-46 ja 13 30-46 osuu samaan syssyyn kokonaisuuksien 86 ja 85 kanssa ja Logan Couture oli 85 NHL 13, joten se täsmää. En nyt jaksa kaikki alkaa käymään läpi, mutta katsotaan siis näiden legendojen pohjalta ne siis. Aloitetaan täältä hyökkäistöstä. Elikkä hyökkäysosasto. Mitä te näette tässä? Missä te näette Gretzky ja Lemieux'n sijoitukset, kun pistetään sama tiimi NHL 12 esiin? Missä on Yzerman? Pakko kysyä. Se tulee vasta jossain täällä. Kun tekee niitten statsit suoraan NHL 12, niin Yzerman saa 91, Lemieux 96 ja Gretzky 94. Lemieux täsmää, mutta Gretzky on nyt sitten selkeästikin huonompi kuin Crosby. Ja vaan pikkasen parempi kuin nämä Davis, Stamkos, Malkin, Zettermari, Getzlaff, jotka oli 91 ja NHL 12. Ja Yzerman oli näitä parempi. Elikkä, eikö silloin... Kato, nyt tässä huomataan tää, että näinhän sen pitäisikin mennä. Kun mennään alaspäin, niin tänne jää sitten Roenick huonoimmaksi, vaikka se ei ollut huonoin noissa lukemissa silloin. Hau oli 91 myös. Aika hirveetä sinänsä. Entäs sitten puolustusosasto? Kun verrataan NHL 12, niin siellä on Borg. On ylivoimainen ykkönen. Missä Borg on täällä? Jossain tuolla. 88. Aika monioista parempi. Entäs sitten tää Chelios? Se olisi tasoissa Keatin kanssa. Ja Keatti on pykälän parempi kuin Doughty. Samoin tavoin kuin nyt. Ja sitten täällä lopussa on nämä Letang, Hedman, Johnson ja Staal. 87-88. Nämä on kaikki 85 NHL 12. Samoin kuin Börje Salming. Mutta jos Salmingin statsit tekee nytte, niin se on vaan 84. Yhtäkkiä syntynyt tämmönen ero tää. Joo. Miten tätä aletaan kuroa kiinni? Mistä voisi ylipäätään lähteä, että pystyisi analysoimaan näiden pelaajien statseja ja vertaamaan niitä jotenkin järkevämmin ja rakentaa niistä sitten semmoisen kokonaisuuden? Mä keksin semmoisen keinon. Voidaan katsoa nämä kaikki näistä kaksi läpi, jos te haluatte nähdä nämä NHL 12 statsit näille äijille, mitkä on vähän niin ja näin, että jos NHL 15 aletaan vääntää näitä äijiä, niin se ei vaan toimi, koska ero on tullut. Sitä on tullut jo aika paljon. Elikäs, mä katoin kaikki nää läpi. Kaikki nää pelaajat. Jokaisen näistä 25 yksittäisestä statsiarvosta vertasin niitä keskenään. Järjestykseen pistin ja laskin jokaiselle näistä peleistä näiden esimerkkipelaajan avulla keskimääräiset plussat jokaiseen ominaisuuskategoriaan. Ja suhteutin ne näille pelaajille ja loin lopulta tämmöiset tilastot vertailussa olleiden pelaajien pohjalta, siis tilastoja taas. Mutta siellä huomaa, että muutosta on tullut. NHL 12 kertoimet hyökkääjille. Mitä siellä on kasvanut? Plus ykköstä, plus kakkosta, jokaiseen kategoriaan. Sieltä huomataan, että esimerkiksi rannelaukauksen voimaa on tullut näille esimerkkihyökkäille plus 2,4 pykälää.
kaikille keskimäärin. Voimakkuutta plus 2,75, mailapuolustusta plus 3,25 pykälää. Yksittäistä statseista sen huomaa. Ja ne on sen kaiken ydin. Entä sitten puolustajilla? Sieltä löydetään nämä yhteistät, siis luistelu, laukaus, kädet, taklaaminen, puolustus punaisella. Kuinka paljon niillä on keskimäärin tullut? Lisää. Yhteensä plus 2,16 total overallia. Pelkkien statsien plussien perusteella. Siellä on esimerkiksi lämärin tarkkuutta yli plus 4 pykälää. Harhauttaminen reaktiotaisuus plus 3. Voimakkuus plus 2,83. Mutta on sieltä jotain mennyt kyllä miinuksellekin noille hyökkäille, ja hän oli, se oli miinusta, okei, siellä on mitään miinusta, mutta pieni plussi. Entä sitten 13 kertoimet hyökkäille? Ne on nyt vähän pienemmät kylläkin, mutta kyllä sieltäkin löytyy eroa. Ero löytyy yhä sitten voimakkuudesta aika paljonkin. Nyt enää vähän vähemmästä eroa NR13. Elikkä 13 oli se ydinjuttu, oli se, että statsithan nousi. Mut ei kokonaisuudet, koska tuli uusi systeemi, millä ne kokonaisuudet pistettiin. Mut 13, 14, 15, niissä systeemeissä on ollut niin vähän muutoksia. Mut 12 oli vielä se, että rooli määritti sen kokonaisuuden. Mut oikeesti, jos yksittäisiä statseja katsotaan, niin 13, 12 suhteen, niin 13 ne nousi ja paljon. Että näin. Toki mulla oli vielä NHL-14kin statsit täällä Winnipegistä, 14 tasoisia hyökkäjiä. Näitähän tuli tosi paljon tietysti, mutta mä koitin ottaa vähän eri tasoisia. Täällä on tietysti samoja äijä taas tullut vähän enemmän niitä nyt sitten tänne. Samantasoisia äijä kuin 14 kokonaan perusteella suhteutettuna järjestykseen. Ja sitten täällä oli nämä puolustajat sitten. Näköjään sillä Ham Huis ja Eric Carsonikin tungettu sinne. Joten mä laadin NHL-14kin plussat sitten. Ja näitä mä hyödynsin mun legendoissa silleen, että kun mä olin tehnyt sen alkuperäisen legendavideon niille statsit, niin mä suhteutin myös nää siihen statseen sitten. Elikkä NHL-14 kertoimet siihen niin. Keskimäärin paljon on tullut luistelun laukaiset kädet, taklaaminen, puolustus plussaa hyökkäille ja pakeille. Huomataan, että käsissä se on tosi vähän se ero. Mut muuten sinne voidaan mennä vaikka luistelu puolikas hyökkäille keskimäärin lisää. Samoin puolustus melkein, pakeille puolustusta melkein yksi pykälä lisää. Joo. No. Lopulta sitten. Mitä tulee tapahtumaan. Niin mä sain. Mä sain kun saikin, niin suhteutettua niille legendoille uudet statsit. Samalla tavalla kun oli NHL 12-13. Ja mä käyn nyt muokkaan ne takaisin ne kokonaiset silleen, miten mä olin muokannut ne. Silleen niinku samantasoisia kuin ne pitäis nyt olla. Niin mä käyn muokkaan ne nytte ja katsotaan vaikkapa esimerkiksi näitä muutoksia näitten NHL 12 pakkien osalta. Noin. Eli vaikka mä minkä tein, niin Borgi ei päässy ohi Kiitistä. Mut kuten huomataan, Chelios nousi tasoihin nyt sitten sen Kiitin kanssa niinku se pitikin. Ja sitten täältä löytyy Börje Salmin 87 nyt sitten. Ei päässyt tasoihin 88, mutta kyllä se pääsi näitten kanssa, jotka oli 85 ja NHL 12. Niin pääs niitten kanssa tasoihin. Elikkä katsotaan nyt noin vaan yksitellen sitten, mutta tää Borgi, minkä takia se ei päässy, oli se koska oli se puolustustietoisuus. No, se on aika tärkeetä. Katsotaan nää ensin pääpiirteittäin, elikkäs. Tänne, Mario Lemieux on nyt 98 ja Wayne Gretzky on se 96, kun näitä statseja päiviteltiin. Niin Steve Yzerman nousi sinne 94 niin kuin sen pitikin nousta. Davesin Stamkosin ohi ja näin edespäin. Sitten täältä löytyy Gordie Howe 92 nyt tällä kertaa, mutta sehän olikin saman tasonen näiden 93-92 kanssa, jotka oli 91 ja 12, niin tää on ihan hyväksyttävä suoritus. Ja Jeremy Roenick nousi 90 ohi näistä massasta, 89 sun muista, vaikka se oli vaan 88 silloin myöskin. Mutta näistä ainakin nousi ohi nyt sitten. Sitten kun käydään täällä NHL 13 osalta, täältä löytyy Curry 93 ja Gilmore 91 sitten. Mut katsotaan nyt nämä kaikki nyt yksitellen nopeasti ja sitten mietitään, että mikä meni vikaan ja mikä meni ihan kivasti sitten. Mario Lemieux nousi 98. Tossa on nyt sen päivitetyt statsit, elikkä
mitä Shane Malloy ajatteli NHL 12, on nyt muodostettu NHL 15. Mario Lemieux. Sitten Gretzky, samoilla ideoilla muodostettu. Hei, tuolla pitäisi kyllä olla 81 voimakkuus, mutta ei se nyt haittaa. Oho, tuli pieni moka, mutta näin nyt tällä kertaa. Iserman, päivitetty NHL 15 tasolle EA:n mielestä, aivan, siis nimenomaan EA:n mielestä. Gurriau, seuraavaksi täältä löytyy tuommoiset statsit. Voitte palsata jälkikäteen vaikka, koska tämähän ei ole lopullinen totuus, mun oma mielipide vasta loppuun. Että missä meni myönkään, mutta mehän lähestytään tässä loppua jo. Roenick siihen niin. Sitten pakkien osalta Chelyosin päivitetty versio. Porkin näitte jo, mutta siellä tosiaan siis puolustusjärjestys vähän jänskästi. Mut muuten tommoselta näyttäis. Ja sitten täältä vielä Salmin. 87 nyt sitten, kokonaisuus nousi 3 pykälää. Kun vähän boostasin, niin kuin piti boostata. Ja sitten täältä vielä Jari Kurrin ja Doug Gilmourin boostatut statsit. Pienempiä boosteja nyt täällä tietysti, koska se oli jo 13, niin vähemmän piti tehdä hommia täällä. Ja Gilmour vielä tähän viimeisenä. Kas niin. Jotenka, siinä olisi nyt sitten se lopputyö. Miten paljon tähänkin sitten vaadittiin aikaa, muuta, mitä aikaa nyt sitten tarvittiinkin tässä, mutta että sai tämän nyt sitten vihdoinkin ulos tämän totuuden näistä. Mut sitten tulee se mun homma määritellä, että onko nämä mun lopputuotokset paikkaansa pitäviä sittenkään. Siis eihän tässä nyt mun osalta nyt näissä statseissa ole mitään tekemistä, koska mä vaan laskin ne kertoimet faktojen perusteella, iskin ne siihen tauluun EA:n mielestä, siis Shane Malloyn mielestä. Miten ne päivitettiin NHL 15. No. Onko nämä statsit? Onko näissä järkeä? Käydään kattelemassa ne. Käydään jokainen pelaaja yksitelle lävitse. Ja me tullaan aloittaa nyt sitten sieltä huonoimmasta. Elikkä NHL. Yeah. 12. Joo, aloitetaan Roenickista vaan. Roenickista siis. Nyt lähtee. Kortteja tulee kohta ruutuun. Jeremy Roenick. Analyysi alkaa. 90 kokonaisuus. Onko Roenickissa jotain muokattavaa? Toi veto. Ensinnäkin on tosi hyvä mun mielestä, mutta onko Roenickilla nyt vähän liian kova lämäri sittenkin? Ja onko se lämäri vähän liian epätarkka? Entäs sitten toi luistelukategoria? Roenick oli oikeasti aikas nopea. Ja sen luistelukategoria yleisestikin on tosi hyvä. Ja entäs sen kunto? Se oli käsittämätöntä, miten huonoja kuntoja näin legendoilla oli silloin. Sen pitäisi olla paljon parempi. Fyysisyys? Aika hyvä. Puolustus? Aivan tuo puolustustiedosuus ainakin. Ei se nyt noin huono ollut. Roenickhan on rooliltaan nimenomaan työmyyrä. Vaikka sitä esitettäisiin niinku uransa huipulla, niin se olisi työmyyrä sen rooli. Ja sehän on ihan järkyttävää. Hyökkäystiedosuus. Mä en tiedä miksi silloin se 9-3, mutta pitäisikö se olla vähän liian vähän vähemmän. Ja sitten tuo kurinalaisuus. Ottiko se oikeasti noin paljon sitten jääviä? Joten joo, me ollaan kyllä valmiit näyttää ensimmäinen kortti. Elikkä lätkästään ruutuun Jeremy Roenickin tuore merkkipaalu pohjaan pistetty legendakortti NHL 15. NHL 15 Jeremy Roenick pitäisi olla 91 kokonaisuus, koska hei, äijä veti yli 100 pinnaa useinkin kertaa. Tossa näette, siellä oli pieniä viilauksia, piti kyllä tehdä tähän Roenickiin, mut 91 on siis ihan täysin ansaittu. 89 luistelu, 88 laukaus, 89 kädet, 88 taklaaminen ja 88 puolustus. Näillä lähdetään, näihin päädytään.
Rownick, siihen niin. Yhteispalkka 1730, jos löytyis putista esim. Vanhoilla konsoleilla. Mutta olkaa siinä niin ihmeessä, ja nyt siirrytään siis katsomaan yksityiskohtaisempia statseja, jos jotkut haluavat kenties kopioida. Mä tajan tämän videon loppuun pistää nopeet käsittelyt näistä pelaajista, että jos te haluatte itse tehdä nää kenties, silleen miten mä olin nää tehnyt. Rownick siihen niin, siirrytään eteenpäin. Mun olisi varmaan pitänyt ottaa toi salminki ensin, mutta otetaan se nyt tähän, koska se nyt on sentään kaikista heikoinnista paketista, mutta mennään näitä vaikka vuorotellen siinä tapauksessa. Mut tossa noin salmingin tuoreet EA:n mielestä tehdyt statsit sitten, niin mä nyt katon täältä, että miten nää pätee oikeeseen salmingiin. No, onhan toi veto yhäkin vähän kummallinen, miten se rannelaukauksen voima on noinkin huono siellä. Kädet on ihan ok, mut sitten, hei, tää on legenda. Miten sillä voi olla paineensietokyky noin huono? Hyökkäystietoisuuskin siis oikeesti. Äijähän mätti niitä pisteitä ihan huolella 70-luvulla. Ja kurinalaisuus. Millä perusteella sillä voi olla noin huono kurinalaisuus? 70. Se on niinku sama luokka kuin jollain tappeleilla suunnilleen. Tuo luistelu on muuten hyvä paitsi taas sen kunnon osalta. Ja fyysisyys voisi se olla pikkasen parempi, mutta ihan hyvä. Mutta sitten puolustuksessa tulee se ihan järjetön vääryys. Vaikka Salmingi oli niinku hyökkäävä puolustaja, niin se nyt oli kuitenkin ihan pelipaikkansa aatelija joka tapauksessa siihen aikaan. Puolustus pitäisi olla niin paljon parempi. Laukausten blokkaus varsinkin. Salmingi siis oikeasti tunnettiin yhtenä parhaana laukausten blokkaajana koko NHL:ssä siihen aikaan. Vaikka tää oli joku eurooppalainen. Siksi se onkin niin suuri äijä, että ei se välttämättä mikään paras pakki ole, ja Lidströmi siinä kuin ihan ominaisuuksiltaankin on paljon parempi, mutta siis ihan vaan suuruudelta ja perinnöltä, että mitä teki eurooppalaisille jääkiekkoille, että avasi ovet monille ja monille eurooppalaisille pelaajille NHL. Ja tässä näköjään Shane Malone, kiitos hänelle siitä. 87 on aivan liian vähän. Mut mulla on tuolla kortti valmiina. Totuus Börje Salmingista, NHL 15 osalta. Pistetään ruutu. 90 pitäisi olla. 88 luista. 87 laukominen. Parhaimpana 90 kädet. 86 taklaaminen. Ja 88 puolustus. Salming, kun puhutaan, että tää on peruskortti, niin sinänsähän tämän pitäisi olla periaatteessa tosi kova. Legenda peruskortteina näin ollen. Ketä muita pakkeja on 90 kokonaisuus. On ainakin parempi kuin esimerkiksi Carsoni näin. Ruotsalaisissa vertauksissa Niklas Grunwalli parempi. Ja näin ollen aina skine. Ja vanhojen konsolien palkka olisi 1690, koska yhteistä sitten 439. Selvä. Siirrytään kattelemaan yksityiskohtaisempia statsiarvoja täältä näin. 90-kymppisiä puhkotaan monessa otteessa. 391, syöttäminen, hyökkäystietoisuus ja laukausten blokkaaminen. Kyllä vain. Täältä löytyy 3,5 fyysisyys tappelemisen osalta. Se vaikuttaa siihen tähtiarvoon, mutta ei hutissa tai hutin statseihin mitenkään. 95 kunto. Tää äijä pysy siellä kentällä aikas kauan. Jakso pelaa. Entäs kurinalaisuus? Se on 80. 10 pykälän parannus. Siinä sille Mäloille. Niin se pitäisi olla. Katselin sen statseja siellä. Ja rannelaukauksen voima noussut 87 nyt sitten. Näin. Salminki. Olet saapunut niin sanotusti tiesi päähän. Siirrytään seuraavaan pelaajaan. Seuraava äijä on Doug Gilmore. Nyt kun tullaan näihin äijiin, jotka tulee uudestaan NR15 legendoiksi, niin kuin Gilmore, Curry, Raymond Borg ja Patrick Roy. Esim. No olisi enää muutkin Gretzky ja Lemieux, mutta muuten niin ne
statsit, ne kortit, mitä mä olin itse tehnyt ja näytin siinä suuressa legenda-arvostelussa, niin ne oli tehty NHL 14 statsien pohjalta, eli sen, mitä näkee siellä mun suuressa vanhassa legenda-videossa, eli että mitä tapahtui legendoille, Remolan asiaosa 2, niin siellä se oli tehty niiden pohjalta. Nyt kun tämä on päivitetty NR 15, niin ne näyttää vähän erilaisilta. Ne on vähän parantunut siellä. Tuossa mä nyt ei ole tekemässä statsit, ja mun on heti tähän nyt pakko tähän alkuun sanoa, että kyllä nämä on aika hyvin väännetty. Tai sitten mä en oo nyt muokannut jotain. Onko se EA tehnyt sen noin hyvin, koska itse asiassa nämä on täsmälleen samat loppustatsit kuin mitä mä katsoin tuolle varsinaiselle Gilmoren legendalle. Kummallista. Mutta ei siinä mitään. Olkoos edessänne järkevällä pelaajakuvalla varustettu Doug Gilmore. Gilmore 91. Nyt sitten. Jotkut voi haluta verrata nyt vähän niitä niihin vanhoihin alkuperäisen legendavideoihin statseihin, mutta menkää ihmeessä kattelee, mitä sieltä löytyisi. Isketään tauluun 87 luistelu, 87 laukominen, 88 kädet, 85 taklaaminen ja 91 puolustus. Me nyt muistetaan tässä kylläkin, että joo, Gilmorelta on parhaalla kaudella kylläkin 127 pistettä, mutta se oli semmoisella kaudella kuin 193, jolloin tehtiin 7,23 maalia per peli, mikä on aika paljon enemmän kuin nykyään. Ja toisaalta Gilmore nimenomaan muistetaan enemmänkin just tämmöisenä työmyyrätyyppisenä pelaajana. Ja tämähän rooli on pelirakentaja itse asiassa, mutta mä oon nähtävästi muuttanut sen työmyyräksi. Aika jänskä juttu. Aloitukset 90. Näinhän sen pitäisi olla. Silloin nyt 87 hutissa, mutta 90 se pitäisi olla. Kaiken järjen mukaan. Ei Gilmore sen enempää. Mennään eteenpäin. Seuraavaksi vuorossa on Chris Chelios. EA näyttää, että sen pitäisi olla nähtävästi sitten 92. Mutta katsotaan, missä lopussa se kiitos sitten seisookaan. Katsotaan täsmällisesti Cheliosia, että miten se vertautuu oikean tai paremman Cheliosin kanssa. Laukaus on aika hyvä itse asiassa. Niin on noin kädetkin. Nää NR12 legendat, kun se just se Shane Malloy on tehnyt nää, niin ne on kyllä paljon paremmat kuin mitä ne uudet legendat. Kunhan vaan muistatte sen faktan nimenomaan, että Malloy ne teki, ne oli paljon paremmat tosi kuin ne nyt nää NR15 legendat on huonosti tehty, mutta nää oli itse asiassa aika hyvin. Tosin sielläkin Malloylla on niitä just näitä hazardeja oikeastaan mitä pidemmälle ajassa mennään, jos näihin Salmingin ja Haun aikoihin, niin sit niitä alkaa jo tulee, mutta Cheliosista katteloo, niin joo, kyllä tää hyvä näyttää, mutta taas se kunto. No, niin taas. Itse asiassa aika laatupaketti taaskin tästä, mutta kyllä nyt tulee vähän enemmänkin muokkauksia kuin siihen Gilmoreen, mutta jonkun verran niitä tulee. Ja varsinkin sitten olennaisissa asioissa, kuten näytetään nyt sitten sen korttiin. Eli Chicago on merkitty, missä valtaosan pelasi urastaan. Pelaajakuvat on vaan näihin valittu. Oikeastaan laadun perusteella, että ei jos löyty joku Chicagon kuva, mutta se oli ihan kauhea kunto ja kulma ja tarkkuus ja näin, niin ei sitä kannattanut silloin käyttää. Mut kyllähän tää aika hyvältä näyttää, teidänkin pakko myöntää tää Chelios. Elikäs, 89 luistelu, 87 laukominen, 91 kädet, 90 taklaaminen, kyllä se oli Chelios semmonen jyrä. Ja laatupuolustuskin vielä 89 siellä, yhteistä sitten 446. Eli palkka olisi hutis 1760, 446. Jotenka, kortista statseihin. Pieniä muutoksia, kelaajat huomaavat. Kurinalaisuuden mä oon laskenut jo 70, oli se Chelios kyllä jäähyherkkä, herranen aika sentään. Kunto 95. Taaskin siellä, 90 nopeus. Parhaana statsina merkkaavista, 93 syöttäminen. Ja kyllä, 91 voimakkuus näin esiin. 90 puolustustietoisuus. 92. 92. Eli todellakin esim. Just Keatin kanssa tasoissa, niin kuin oli NR12kin, mutta nyt vähän hienovaraisimmilla statsiarvoilla. 2-3 pakit, hyökkäisys, vähän enemmän käytävää. Säätetään Borgi vähän ajan päästä nyt sitten, mutta
käydään nyt vaikka 2 hyökkääjää putkeen sitten. Päästään NHL 13 eroon tän jälkeen. Kun nyt katsotaan se Kurri. Suomalaiset tykkää. Jari Kurrin statsit EA:n mielestä pitäisi näyttää NHL 15 noin kovilta, että se olisi 9-3 kokonaisuus. Onko näin? Kyseessä on sniperi. Ja sillä on laitettu 4,5 tähti puolustus, 94 harhauttaminen esimerkiksi. Onko tämä legit? Katsotaas. Laukominen on. Aika hienoa työtä. Reaktiotaidot on mun mielestä vähän jänskäs, että se on Kurille pistetty. Siis NR13 sillä oli 88 reaktiotaidot. Et se kuitenkin on sniperi. Ja se niinku Kurri veti aina Gretzkin syötöstä niinku suoraankin yleensä. Niin siinä pitäisi olla niinku one-timer-potentiaali ihan huima. Ei nähtävästi Shane Malloyn mielestä ollut. Luistelu. Aika hyvä. Tälle oli kunto sitten 13, oli kunnot yhtäkkiä noussut johonkin ihan pilviin suunnilleen. Mut tääkin Kurri on myöskin tosi hyvin tehty. Mä sanoin jo alkuperäisessä legendavideossa, että oli tosi hyvin tehty. Mutta se puolustus on tosi ristiriitainen. Kurrihan itse asiassa, vaikka se sanotaan, että se oli niinku sniperi ja näin ollen, mutta se oli todella kokonaisvaltainen pelaaja. Paljon täydellisempi pelaaja kuin Teemu Selänen, vaikka siis kaikella kunnioituksella kyllähän niinku ihan vaan tälleen niinku suuruusluokassaan kyllä se on se Selänen, on se kyllä kovempi. Mutta jos puhutaan just nimenomaan näistä ominaisuuksista, niin kyllä Kurri vie silloin Selänteen. Just nimenomaan puolustuksen ja sen fyysisen dominanssin seurauksena. No ei se dominoinut, mutta oli paljon parempi kuin sentään kuin Selänen. Ja noin aloituksetkin on jäänyt, että se pelasi kyllä AV:lla paljon ja otti paljon aloituksia, mutta olisiko se nyt oikeasti 90? Että puolustus tosi ristiriita. Mut hei, meillä on taas täällä korttia valmiina. Pelaajakuva ei ole tarvinnut muokata, koska toi Kurrin kuva on aika törkeen hyvä, mikä sillä on tuolla. Pakko myöntää. Mut itse asiassa puolustusboostillahan se nousi 9-4. On se jänskä, että sitten lopulta kun mietitään tätä Kurria, niin että se onkin noin hyvä. Mutta kun verrataan NR15 ja näihin kaikkiin pelaajiin, mitä täältä löytyy, niin on se kyllä jänskän kokonaisvaltainen paketti. Niin hyvä puolustaa silti semmonen sniperi. No joo. Tarkallisempi statsiarvo 91 luistelu. Huikeeta. 92 laukaminen. Vielä huikeampaa, 91 kädet, 88 taklaaminen tämmöisellä äijällä. No, kyllä se pitää olla huonoin tässä vaiheessa, koska puolustus nousee 89 nyt sitten. Ja poistetaan se ruudusta ja siirrytään katselemaan tarkallisempia statsiarvoja. Nyt on käsissään kaikki 90. Aloitukset on laskettu 85. Puolustustietoisuus 89, mailla puolustus 90. Oikein muita muutoksia ei oikein löydy täältä. Kurri oli kyllä semmonen. Miettikääpäs, voitte sitten siitä alkaa lähteä, että kyllä tuutte Selänteen näissä legendan videoissa jossain vaiheessa näkemään vielä. Löytäkää siitä oma vertailupohjanne sitten. Ollaan täällä takaisin katsomassa seuraavaksi tämmöstä huikeeta suuruutta kuin Gordie Howe. 92, niinkö? Useimmiten top 4, top 3, joidenkin mielestä tietysti paras, mutta yleisesti niinku yksi, siis niinku käden sormilla laskettavissa lukumäärissä parhain jääkiekkopelaaja. Sieltä se löytyy. Gordie Howe. Minne se sijoittuu? Minne mun mielipide sijoittuu näissä Shane O'Malleyn statseissa? Minä sanon, että nää on brutaalit. Nää on ehkä heikoimmat näistä kaikista. Katellaan se ehkä vähän. Veto. Niin yksitoikkonen. Miten se voi olla siis tolleen noin? Muistetaan. Joku 87 lämärittävä. Siis okei, siihen aikaan ei vedetty paljon lämäreitä kun se pelaili, mutta siis että tommottiin. Entäs jos ei? Entäs jos olisi niinku pikkasen parempi? Kuitenkin äijä oli huipulla 20 plus vuotta putkeen. Entäs kädet sitten? 90 syöttäminenkin. Äijää sanottiin, että se oli vaikka se oli laiturin voimahyökkäjä, niin
osaa se syöttää ihan huikeasti silti. Ja sitten hyökkäystietoisuus. Tolleenko moninkertainen pistepörssivoittaja kohdellaan jollain tosi massasella 90 hyökkäystietoisuudella? Ottiko se noinkin paljon jäähyä, että sillä oli 80 kurinalaisuus? Entäs sitten joku 86 ketteryys? No joo, tasapaino, kyllä. Mikä kunto toi on? Haupelas niinku plus puoli tuntia jokaisessa pelissä. Aina. Ylikin. 35 minuuttia. Helposti saatto mennä. Nopeus, noinkin, tolleen. Riittääkö? Entä sitä fyysisyys? 95 voimakkuus? 95 kestävyys? Onko ne liian vähän? Ja oliko Hau? Se oli fyysinen pelote. Pitäisikö sen aggressiivisuus silloin olla mukaan vaan 81? Ja sitten puolustus vielä. Että 4,5. No aloitukset on ihan hyväksyttävät kylläkin, mutta... Hau oli täydellinen melkein joka osa-alue. Pystyy jopa ottaa aloituksiakin joskus, mutta siis tuo puolustus. 86 puolustustietoisuus. Äijälle sanottiinkin, että se oli senkin aina yksi näistä parhaista kahden suunnan pelaajista. Niin sanotusti nimenomaan täydellinen pelaaja. Siksi Hauta kutsuttiin. Siksi se olikin niin suosittu, koska se oli vaan semmoinen. 60-50-luvun, 40-luvun loppuun, vielä 70-luvulla ja uskomatonta, mutta vielä 80-luvullakin. Niin äijä tunnettiin just siitä, että se oli Mr. Raki. Joka paikan höylä. Suoritusvarmuus käsittämätön. Ja sillekö pistetään 4,5 tähden puolustus? Eikö olisi oikeutettu, että kaikki statsit olisi 5 tähteen? No. Mä tuun kertoa teille totuuden haosta. Kun me katsotaan uraa lävitse. Aikakausien lävitse. Se fyysinen dominanssi etenkin. Mut muutenkin, siis dominanssi joka ikisellä pelin osa-alueella Hauta, niin sitä ei voida katsoa minkään 92 lukemaksi siinä tapauksessa. Pitää katsoa aikakauden tuotettansa, aikakautensa parhaana, ja sen pitäisi näkyä. Joten näytetään se. Siinä on 95. Padam. Pakko myöntää, että toi kuvakin on kyllä yllättävän hyvä tässä tapauksessa nyt sitten. Gordy Howe. Lätkästään siihen niin. Statseja löytyy yli 90 pilvin pimein. Puolustus jää huonoimmaksi, mutta sekin on tässä tapauksessa ihan eliittiluokkaa. Eihän me nyt haluttu hausta nyt mitään 99 kokonaisuuksia tänne, ei kai nyt sentään. Pysytään täydessä realismissa tässä asiassa. Tämä on täyttä realismia. 90 luistelu. 91 laukominen, 91 kädet, 93 taklaaminen ja 89 puolustus. Yhteistä sit 454. Eli palkalla 1870, mikä jos verrataan tämän vuoden peruskortteihin, olisi toiseksi paras Sidney Crosbyn jälkeen. Siitä voitte kaikki vaan pausata ja ottaa hulluja screenshotteja. Kelpaa mulle. Levittäkää sanan, että kaikki pamput EA:lla kuulisi tästäkin. Saatas legittejä meininkejä joka paikkaan, mutta yksityiskohtaisempia statseja tässä näin. Ja tässä on sitten sarkaa. Laukominen näyttää järkevältä. Kiekon käsittely näyttää erittäin järkevältä. Voima hyökkää ja silloin yleensä reaktiotaidot on paremmat kuin harhauttaminen. Kyllä se vaan tässäkin tapauksessa näin menee. Kurinalaisuus 83, hyökkäystietoisuus 93, eli yhden pykänä parempi vielä kuin syöttäminen. Ja mä laskin voimakkuutta. Yhden pykälän. Ei se voi niin kova olla. Mutta aggressiivisuuden noustiin 84. Nopeus 89. Kunto 97. Miksi ihmeessä ei? Jos Gretzkillä on 99 kunto, koska se pelasi niin paljon yleensä siitä pelistä, niin... Peliajan mukaan kunto, loukkaantumisten määrän mukaan kestävyys ja jäähyjenoton mukaan kurinalaisuus. Matemaattista mallia alusta loppuun. Ja puolustuksesta vielä 89 puolustustietoisuus. Hau on nyt käyty. Olkoot siinä vaan. Ja sitten mennään eteenpäin. Detroitin äijät jatkuu. Täältä löydämme Steve Eisermanin. 94, se kuulostaisi aika hyvältä itse asiassa tähän paikkaan nyt sitten. Ja Hauhan pelasi silloin kauan sitten, niin
siksi sitä erroria löytyy enemmän. Ja Steve Eisenman on paljon paremmin tehty kuin Howe. Kyllä se on pakko myöntää. Ja pelasi jo 80-luvulla vuoteen 2006 saakka. Mutta loppujen lopuksi tämä Eisenman on kuitenkin noihin muihin, esimerkiksi Curryin tai Gilmoreen tai tälleen, niin aika huono itse asiassa. Laukausten voima, noinkin vähän. Millä perusteella? Hetkinen. Ja sitten tuo ketteryys varsinkin mua ihmetyttää. Äijä on tosi pieni ja tunnettiin jo siitä. Ja sitten toi tasapaino, onks toi nyt ehkä vähän liikaa 90 tasapaino jollekin 180 pitkälle äijälle? Ja se kunto taas. Entäs sitten tuo fyysisyys? 88 voimakkuus mukamas myöskin tälle pienelle äijälle. Onko sekin taas liikaa? Mut taas puolustus. Steve Eisenmanhan tunnettiin yhtenä kaikkien aikojen parhaimpana puolustavana hyökkääjänä. Riittääkö silloin 91 puolustustietoisuus, jos muistetaan, että normaalilla Sidney Crosbyllakin on 92 puolustustietoisuus? Kyllä munkin mielestä Crosby on hyvä puolustaa, mutta jos verrataan sitä Eisenmaniin, niin kyllä siinä vaiheessa ollaan aika kaukana. Hyvin kaukana. 95 aloitukset. Eisenmanilla oli NR 12 91 aloitukset, jotka oli silloin pelin parhaita, joten miksei sillä nytkin olisi pelin parhaat aloitukset ainakin jaetulla ykkös siellä. Okei, me ollaan nyt hölisty Eisenmanista pohjatiedot, mitä pitäisi olla. Ja me näytetään nyt sitten, että mitä se pitäisi olla. Joten lätkästään jälleen. 95. Sinne niin. Eisenmanille läntetään taas näitä hulluja statseja. Parhaimpana siellä 93 puolustus. Mä nyt tiedä, mitä tästä kortista nyt itsessään sanoisi, että eiköhän yksityiskohtaiset statsit kertois enemmän äijästä. Joten totta kai, screenshotteja ehkä sitten jälkikäteen, kun katsotaan täsmällisempiä tilastoarvoja jälleen. 87 nopeus säilyy siellä. Ja nyt on 90 ketteryystasapaino 89. No, voimakkuuttakin laskin yhden pykälän 87. Ja laukaisujen voimia vähän tuli nyt sitten lisää sinne. Ja etenkin puolustustietoisuus 93, maalapuolustus 93, laukausten blokkaus 95. On siinä kyllä semmonen puolustus, että huhu. Eisenman saa nyt jälleen arvoisensa arvon. Mutta kyllä näin on. Meillä on muutamia äijä täällä jäljellä vielä. Venytetään videota ihmeessä vielä. Mä tiedän, että tästä tulee törkeen pitkä muutakin. Niin ei sitä voi enää estää, niin mennään vaan flow mukana tästä näin eteenpäin. Viimeisenä pakkina ennen jäljellä olevia Lemieuxta ja Gretzkiä tulee sitten Ray Bourque. Sen jälkeen katsotaan vielä maalivahdit ja sitten päätetään videota. Ray Bourque, tähän näin. Tässä on sen NR12 statsien perusteella boostattu versio. Nykyinen NHL15 versio, sitähän on boostattu eri tavalla, koska ehkä Shane Malone versio oli vähän liian brutaali tässä tapauksessa, koska tuo puolustustietoisuus on niin hirmuinen. EA:n tyypit tajus itse boostata sitä. Mutta tämä Shane Malone versio on siis aivan kauhea. Se näytti, että hän ei tietäisi Raymond Bourquesta juuri yhtään mitään, koska se käsitti sen äijän niin offensiivisena kuin olla ja voi, mikä ei pidä paikkansa. Raymond Bourque oli myöskin erittäin kokonaisvaltainen puolustaja. Todella kova, todella taitava ja todella hyvin omaan päähän pelaava. Eli tästäkin tulossa sitten hullut kokonaisuudet sitten. 91 on ihan rihkamaa Bourquen oikeaan tasoon verrattuna. Mitäs laukominen? No, hyvältä näyttää. Paitsi että tuo rannelaukauksen tarkkuus. Se on aivan kauhea. Raymond Bourque, nyt kun puhutaan näistä pakkien laukaisujen tarkkuudesta, niin sanotaan, että ne yleisesti ne nyt on semmosia vähän huonoja, kato, kun ei ne pakit osaa vetää silleen tälleen näin, mutta miten noissa tähdistökisoissa tarkkuuslauantakilpailu? Kuka siellä oli aina vetämässä? No tämä äijä tässä, ja aina se voitti sen. And one, the accuracy shooting. Messier's won it once and Ray Bourque three times. Joten kyllä se veto on ihan törkeen tarkka. 87 ranelaukas tarkkuus on häpeä.
mitäs toi kädet sitten? Olisiko 96 syöttäminen ehkä jo vähän liikaa tässä paikassa? Entäs sitten tuomaan se 94 harhauttaminen? Siis, no, että on boostattu sen pohjalta, mitä Shane Malone statsit näyttää, mutta... Joo. Hieno säätöä. Paineensietokyky 90. Olihan Borg siis semmonen viilipytty kuitenkin loppujen lopuksi. Entäs sitten nopeus 87? Tasapaino varsinkin. Raymond Borg tunnettiin myös siitä, että vaikka se oli noin lyhyt äijä, 180 pitkä, niin sillä oli ihan törkeen hyvä tasapaino. Se ei oikein kaatunut. Tai mitenkään. Kunto taas. Aivan liian huono. Sitten fyysisyys. Jumakautasi. 82 taklaaminen. Joo, ette voi olla siis tosissanne. Ette vaan siis voi. Kestävyys 80. Äijä pelasi yli 20 vuotta ilman juuri yhtään mitään vakavia loukkaantumisia. Taaskin siis taas tuo. Ja sitten viimeisenä tietysti toi puolustustietoisuus. Jälleen kerran äijä sijoittui täydellisesti omalla alueella, vaikka oli hyökkäävä pakki. Kyllä tää vaatii semmoista rukkausta. Nyt sitten. Mutta mä voin vakuuttaa teille, että Borgikin saa sen arvoisensa kohtalon ja käsittelyn. Pistetään ruutuun. 95 kolmas putkeen, mutta ei siinä mitään. Täysin ansaittu joka tapauksessa. Ray Borg. Tuo Borgin pelaajakuva on taas niin hyvä, että ei sitä kannata vaihtaa sieltä. Mutta oli vähän vanhempaa perua. Tuossa Borg on ihanan hehkeän nuori sitten nähtävästi, mutta keskitytäänpäs niihin statseihin nyt sitten. Sieltä löytyy 89 luistelu, 91 laukominen puolustajalle, 94 kädet, 87 taklaaminen, kyllä sekin on aika kova, ja 91 puolustus. Laatua laatua. Muistakaa, peruskortteja, samalla legendoja. Näiden pitäisi olla tosi kovia, mutta kun kaiken maailman erikoiskorttiversiot, Total over 452, eli palkka 1850, jos olisi, no... Borg. Lisää screenshotteja varmaan siitä sitten, kun siirrytään yksityiskohtaisempiin statsiarvoihin. Lämäri 92. Rannanlaukauksen tarkkuus 93. Nopeus 88, tasapaino 92. Kunto 95. Harhauttaminen 93. Kurenaisuus 87, siinäkin tuli vähän. Paineensietokyky 95. Aggressiivisuus 80, taklaaminen 88. Ei se ole kyse siitä, että kuinka paljon taklaa, sehän olisi aggressiivisuus. Vaan se, että kuinka hyvin osaa sen taklauksen. Sieltä iskee. 90 kestävyys. Ja 93 puolustustietoisuus. Näin on meillä käsillä Borg. Kopioikaa statseja huviksenne siitä sitten vaan. Näytetään lopuksi, miten ne tehdään sitten oikeesti, mutta... Borg siinä. Meillä on se kuuluisa kaksikko jäljellä, jonka jälkeen sitten maalivahdit, mutta siis aloitetaan kokonaisuuden puolesta huonoimmasta, näin ollen, Wayne Gretzkistä. Gretzki EA:n mielestä on noussut nähtävästi siihen 96, mikä se olisi nyt muutenkin sitten, mutta vähän järkevimmillä statsiarvoilla. Pitääkö toi 96 tosta hirveästä fyysisyydestä ja vähän liioitellusta puolustustietoisuudesta huolimatta sitten? Katsotaan vähän tarkemmin. Elikkä siis todellakin tää Lemieux ja Gretzkin lämärin voimat ja rannanlaukauksen voimat pitäisi olla sitten näköjään 95 boostauksen takia, mutta saati sitten niinku tälleen näin. Siellä on semmonen lukko vastassa, jota kutsutaan nyt siis Deno Charaksi, Shea Weberiksi esimerkiksi, että ne ei oikein voisi olla 95, ottaen huomioon Gretzki 183 vipuparssi. Siis, tää keski nyt vähän on tälleen taas. Pitää vaatia kyllä muokkausta, ei se voi olla 95, vaikka nyt tässä nyt on näin laskettukin. Sitten siispä niin. Kädet, ei niitä voi enää tehdä mitään. Ne on maksimia, ne pitäisikin olla maksimit. Kyllä Gretzkin käsillä niitä 163 syöttöpiste ennätyksiä just nimenomaan tehdäänkin täällä. Kurin alaisuus, onko se vaan 90? Gretzki oli oikeasti todella jäähytön. Ryan O'Reillyllahan se on 97. Eikö se olisi vähän niinku... Nopeus noussut sitten 88. Se on mun mielestä ihan järkevä. Ei siinä mitään.
tasapainokin noussut sitten nähtävästi. Kreski kyllä yllättävän hyvin piti sen tasapaino, mutta sitten kun sitä taklattiin, niin sitten se kyllä lensi, mutta muuten näin ollen. Ja sitten tuo fyysisyys, niin kestävyys 90. Oli Kreskillä oli yksi semmonen vähän paha loukkaantuminen, okei kaksi, mutta ei se enempää, niin on se ihan jees. Mut sit tuolla puolustuksessa toi puolustustietoisuus. Ja aloitukset. Oliko Kreski noin aloituspesialisti nyt sitten? Se jää arvotukseksi. Koska kyllä mun on nyt pakko paljastaa teille nyt se tosiasia, että järkevimpiäkin tapoja on, kun pistää sille Kreskille 93 nopeat, niin kuin EA teki huttiin tänä vuonna, mutta 96, se on ihan mahdollista saada. Ja se saadaan. Kuten näkyy. Wayne Gretzkin tuore legendakortti on realistisesti 96. Miten mä oon saanut väännettyä sit 96 tuolla fyysisyydellä? No katsotaan kohta vähän enemmän. Taaskin tosi hyvä kuva pakko myöntää tosta Gretzkistä. Turhaan sitä on muokkaamaan. Täältä löytyy nyt sitten 90 luistelu. Aika pitkälti sen ketteryyden takia. 96 laukuminen taas takas. 99 käsittely on taas takas. 79 fyysisyys. Se alkaa yhä seiskalla, niin se näyttää erittäin realistiselta siltikin. Puolustus 92. Ja Gretzkillähän se mailapuolustus on oikeutetusti niin hyvä. Mutta kun se puolustustietoisuus on vähän ongelma tässä paikassa. Pitäisikö Gretzkin antaa kaiken realismin nimissä olla se 95? Ja ottaa se puolustustietoisuus ehkä vähän alemmas. Koska, kuten täältä näkyy, niin 93 on absoluuttinen raja. Jos se on 92, niin sen kokonaisuus on 95 silloin. Gretzki osas kyllä sijoittuu hyvin puolustusalueella. Mutta osasko se noin hyvin? Kuorinalaisuus noussut 95, kestävyys noussut 93. Mut muuten näyttää aika tutulta sitten taas. Mä oon kyllä ihan tyytyväinen tähän Kreskiin, varmaan tekin. Kyllä te varmaan ymmärrätte sen EA:nkin boostauksen takaa. Mikä on sen Ovechkinin esim. Sen puolustustietoisuuden boostauksen takana. On just sen kokonaisuus saatas ylös jotenkin. Ja puolustustietoisuudella ne tässä pelissä saa. Mut kyllä mun mielestä on paljon kivempi kattoo 96 Kreskiä 95 Kreskin sijasta. Vaikka siellä yksi pieni epäkohta ehkä saattaisikin löytyä, aloitukset laskin 90. Meillä on yksi äijä jäljellä täältä varsinaisesti katsottavana, että mikä on sen todellinen mahti. Sen nimi on Mario Lemieux. Mario Lemieux löytyy täältä koko hoidon kärjestä. EA pisti sen kokonaisuudeksi 98, kun mä päivitin sen NR15 tasolle NR12 pohjalta. Siellä on taas 95 lämärivoima, 94 ranelaukauksen voima. Ja täysin loogisesti, koska eihän nyt Kreskilläkin oli samat, niin miksi täällä olisi eri, koska niillä oli samat näin 12. Mutta onko se taaskaan se lämärivoima nyt sitten 95? Ranelaukauksen voima on eri asia. Oletteko te nähnyt sen? Siis se on kuin ohjus, mutta lämäri Chaaran taso, niin ei. Entäs sitten tuolla luistelussa? Taas se kunto. Fyysisyys, 92 voimakkuus sitten, olisikohan. Ja sitten taas puolustuksessa, siis 97 puolustustietoisuus. Kuten näistä tilastoistakin huomaan, mä tiedän kyllä nyt taas, että plus-miinus ei oikein kerro mitään tilastona verrattuna mun uusiin hybriditilastoihin. Mutta kun paras plus-miinus on dominantissa jengissä vaan plus 55, no okei, siellä on 60 peliä vaan, mutta siis esimerkiksi Gretzkillä oli paljon enemmän, okei, se oli parempi jengi, okei, mutta siis silti verrattuna sama juttu Gretzkin kanssa, että tunnettiinko Lemieuxta sen takia, että se olisi just ollut nimenomaan joku puolustuspään pelaaja, ei. Ja 97 on ihan järjetöntä, että mitä nyt Steve Yzerman esim. Siis, häh? Ja taas 95 aloitukset siellä. Tota noin niin, tää Lemieux nyt sitten, niin meidän nyt aika muokata sitä hieman ja kertoilla, että kyllä se nyt vaan niin on, että teidän silmät ei tule valehtelemaan tässäkään vaiheessa. Mario Lemieux, uusi legendakortti, uudella kuvalla. Ei oteta nyt mitään 3-5 vuotta vanhaa Lemieuxta, vaan pikkasen nuorempi. Ja nyt siis ruutu.
98. Mario Lemieux. Aivan täysi tankki. 91 luistelu, 97 laukuminen, 99 kädet, 90 taklanne ja 92 puolustus, samoin kuin Gretzkillä. Jos sillä olisi ollut se 97 puolustus, se olisi ollut paljon enemmän. Elikäs, tähän ollaan nyt sitten tultu. Lemieux. Näyttää, kyllä pakko myöntää, että kyllä se on niin dominoivan näköinen. Kokonaisuudessa. 98. Muistatteko te Orjun, minkä mä näytin teille semmosena teaser-trailerin tyyppisenä joskus kauan sitten? 98 sekin oli. Tuohan se Lemieuxkin aika täydellinen pelaaja. Mut kun mennään yksityiskohtaisempiin statseihin kohta, niin huomataan, että se ei itse asiassa oo ihan täydellinen. Kuten me kaikki tietää. Mutta se ei vaikuta siihen kokonaisuuteen nyt niin paljon. Orjilla oli sama juttu. Mut kun täältä tullaan näkemään, niin 65 kestävyys on tosiasia, mikä laskee sen fyysisyyden 4.5, vaikka se onkin 90 muuta. 65 kestävyys vaikuttaa. Bobby Orrilla se oli 70. Niin monet loukkaantumiset, kun tällä isolla äijällä, joka kuitenkin on niin vahva kamppailutilanteessa, niin on tullut kuitenkin. Lemieuxn kroppaa. Ei oltu suunniteltu pelaamaan huippuammattilaisjääkiekkoilla. Mutta hän teki sen uskomattomalla taidolla. Siis semmoisella taidolla, mitä kenelläkään muulla ei ole ikinä ollut. Ja täältä huomataan, että kyllä semmoisella suorituksella, että silti tehnyt yhden kaikkien aikojen suurimmista urista, niin löydetään 98 kokonaisuus sinne joka tapauksessa. Mitäs muuta? Rannen laukauksen voima 95, tasapaino 92, voimakkuus 93, aggressiivisuus 75, joo se pysyi siellä. Mut sit 90 aloitukset laskin sen ja laskin puolustustietoisuuden samaan kuin Gretzkillä eli 93. Mut mä jätin aika hyväksi noin laukaston blokkaus mailapuolustus kylläkin. Kyllä se on paljon helpompaa silloin, varsinkin Lemieux iso äijä. Helppo blokata vetoja silloin. Mut joo. Eiköhän me nää kaikki kenttäpelaajat käyty nyt sitten. Meillä on vielä pari maalivahtia katsottavana ja sitten päätetään tää jälleen kerran aivan käsittämättömän pitkä rundi. Elikäs meillä on nyt täällä kaksi maalivahtia näytettävänä. Ensimmäinen niistähän on tuo Patrick Roy. NR12 se oli NR10, mikä tekee siitä semmoisen, että se pääsee tonne vaan. Katsotaan se Patrick Roy. Patrick Roy 97. Nää statsit on suoraan NR10, koska NR12 statseillä se olisi nyt 98. No jänskät miten ne vaikuttaa noin silleen, mutta joka tapauksessa sen NR10-kuvan pohjalta on helppo vääntää uusi legendakortti Patrick Roylle. Näytetään siitä vaan ihmeessä. Yleensä kokonaisuuksia mä en muista, että mitkä mahtaa olla nyt sitten tän Roylle. Tarkallisemmat statsit voisinhan mä tosta ne laskee kylläkin, mutta päätetään tää nopeinta video nyt tällä kertaa vähän nopeammalla tahdilla. Siinä on siis Roy. Se oli NR12. Ja mun mielestä se on se 97. Ihan muuten vaan tässä. Mut sit tulee pienimuotoinen arvoitus. Dominik Hasek on tässä nyt NR13, 94 kokonaisuus. Totta kai, se oli NR13kin pelin paras maalivahti. Muuten parhaat olisitte Ryan Miller 92 ja Henrik Lundqvist 91. Kyllä vain. Mutta muuten, mitäs muuten? Hasekki oli 2 pykälän erolla paras. Kun katsotaan näitä kokonaisuuksia nyt täällä näin, kun tehdään Hasekin statsit uudestaan, niin se näyttää 95. Riittäisikö se? Ei. Pitäisi olla ainakin 96. Näin ei ole mielestä. Mutta kun me mietitään tässä Hasekia, tuleeko teille teknisesti tai kyvyllisesti yksinkertaisesti, nyt ei puhuta saavutuksista, kyllä Roy vie saavutuksessa ja suuruudessa kyllä Dominik Hasekin, mutta kun puhutaan yksinkertaisesti taidosta olla maalissa ja noista reflekseistä, kiekohallinnasta, urheilulliseen liittyvistä tekijöistä, niin löytyykö silloin historiasta parempaa maalivahtia
kuin Dominik Hasek. Ja minä sanon, että ei löydy. Siinä on 98 Hasek. Tämä on kyllä ihan mielipidekysymys, mutta kun pohjaututaan siis niihin kokonaisuuksiin nimenomaan ja niihin ominaisuuksiin, niin kyllä mun mielestä Hasek on silloin se ylivoimainen ykkönen. Näin ollen. Ei siitä itse asiassa sen enempää. Statseja näkyy ruudussa, mä en edes muista niitä. Varmaan oliko se nyt tästä korkein, huonoin niistä. Aika selkeästi on Hasek aika itseltä aika lyhyt maalivahti, että kyllä sille menee yläkulmia aika hyvin sittenkin. Mut kun yksityiskohtaisempi statseja katsotaan, joo mä tiedän, että pelinumero on nyt väärin, siellä voi perhana, mutta. Itse asiassa, siinähän noita nyt sitten näkyy. Kiekollinen peli tosi joo, syöttäminen ehkä vähän heikompi osa, mutta siis tuo nopeus, tuo ketteryys. Vaikka korkeet jää vähän vajavaa, niin kyllä tässä on nyt sarkaa. Jotkut vois ihmetellä nyt tähän loppuun, että miten mä väännän noiden pelaajien iät tonne. Mä väännän noin pelaajien iät silleen, että ne on sen ikäisiä, milloin ne aloitti ensimmäisen NHL-kautensa. Täyden NHL-kautensa. Silleen, että se niinku päättyi siihen, että niillä oli sitten selkeä shotti tohon Calder Trophyin esimerkiksi, mutta ei Hasekilla ollut sitä enää, kun se oli niin vanha silloin. Mutta joo. Eikö mä ollut käyttää homma läpitte. Kiitokset kaikille, jotka jaksoi katsoa tämän törkeän pitkän videon taas vaihteeksi. Täyttä faktaa alusta loppuun perään. Tiedättekö sitä, milloin mä olisin halunnut tehdä tämän videon? Mä olisin halunnut tehdä tämän videon heti sen ekan legendavideon jälkeen. Mun piti olla silleen, että ylös mä tänne joskus marraskuussa tein sen alkuperäisen legendavideon ja mun piti nauhoittaa tää joululomalla viimeistään 5. päivä tammikuuta. Legendavideo 2. Nauhoitu. Niin oli. Niin olikin aika lailla. Mut ei nyt ihan. Ja mä tässä matkan varrella löysin nää kaikki ultimaaliset ihmetilastot täältä ja kaiveskelin niistä sitten, tiristin ikään kuin faktoja lisää tiskiä. Lopputulos oli sitten, millainen oli. Mutta joo, eiköhän me jatketa pikkuhiljaa tältä erää. Mä lopetan ainakin kommentaarion ja ilman mitään taustamusiikkia tai mitään, niin vedetään ne, että miten tehdään tietyt näistä pelaajista nyt uudestaan tähän NHL 15. Remo kiittää ja kuittaa tältä erää. Toivottavasti mä taas näytin vähän semmoista osaamista, mikä informoi teitä näistä asioista, jos jonkin verran. Joten se siitä tältä erää. Jatketaan. Okay.